No niin. Ei se edes kuvannut mitään, vaikka mä yritin takakameralla kuvata, niin ei se kuvannut, kun mä en painanut nappia. Nyt mä kuvaan tästä äkkiä kameralla videon tästä nopeasti, että... Nopeasti videon tästä sitten äkkiä, että... Nyt on otettu pipo käyttöön. Kiitos lahjoittaneille piposta. Ihan loistava pipo. Sopii meikäläisen tyyliin ja tota... Nyt menossa kotiin ja se olisi varmaan pyykkipäivä tänään ja... Tota, täällä rupesi sataa vähän tämmöstä... Niin kuin vähän kuin lunta tulisi, lumihiutaleita rupesi tuleen tässä. Aika viileä ilma tässä on nyt. Ja mennään tästä sitten kotiin. Katsotaan, mitä tämä maanantai tuo tullessa. Ja sieltä ei nyt tuu Walking Dead, vaikka odotin sitä, että olisi tullut. Mutta ei tuu. Ja katsotaan, mitä ilta tuo tullessa. Että nyt olisi maanantai. Ja sellaista viikko on pyöräytetty käyntiin ja pistetty viikko käyntiin. Ja sellaista. Mut joo. Ei oikeastaan mitään ihmeempää, että päivä on mennyt mukavasti. Nyt on laitettu viikko käyntiin ja eiköhän sillä saada taas tää viikko käyntiin mukavasti. Ja se olisi maanantai pulkassa ja kohti tiistaita mennään. Ja ei muuta kuin oikein tästä. Että... Ja sitten jo kaikki ihmettelee, että miksi mä en kännykällä kuvaa videoa, kun ei ole tehty kuvaamiseen, vaikka niissä on oiskin kamerat ja videovehkeet. Niin näin. Näin. Ja sitten kännykällä pystyy mukaan editoimaan ja paskat. Ei siinä ole mitään semmoista softaa, millä kunnolla editoi kännykällä. Sellaista. Mutta en hirveesti, että jos kännykällä jotain kuvaa, niin nopeita pikkusia videoita voi laittaa kännykällä, editoimattomia. Mutta muuten ei kuvata mitään. Mutta ei tässä sen kummempaa, niin näihin kuviin ja näihin tunnelemiin. Täältä tähän pidä lippu korkealla ja tanko liukkana, jos ei omat riitä. Ja tästä on maanantai pulkassa näihin kuviin ja tunnelemiin. Nyt peseen pyykkiä.